Viimeinen aamu Innsbruckissa ja nokka kohti Berchtesgadenia. Suorin reitti olisi sinne noin 2,5 tuntia, mutta haluttiin käydä tuolla yhdellä vuorella vielä, joka tuo pari tuntia lisää aikaa. Ensimmäinen pysähdys bensiksellä ja tankattiin vahingossa jotain ihan posketonta bensaa, joka maksoi melkein 2 euroa. Euro 50 oli aika perushinta. Ihmeteltiin myös vessamaksua tuossa bensiksellä, vaikka kävi tankkaamassa 70 senttiä joutui maksaa. Maisemat on tietysti komeita, ihan sama mihin suuntaan kattoo. Ja pakko sanoa, vähän rupeaa turtuu. Näitä neulan silmämutkia riitti kyllä tällä reissulla. Tätä Glossglockner vuorta oltiin tosiaan myös kattoo ja sinne piti päästä ihan autolla viereen. Mutta joku väärä osoite laitettiin mapsiin ja rosvosektori iski, päädyttiin jonnekin ihan skutsiin eikä siitä päästy jatkamaan. Tämä tässä olisi ollut juurikin se oikea osoite. Kyseltiin vähän neuvoa ja löytyykin läheltä oikein hieno näköalapaikka, mihin tyydyttiin. Muutaman kilometrin korkeuteen päästiin täälläkin ja oikein hyvät maisemat oli. Muuten olisi tullut pari tuntia lisää ajoa tänään, johon ei enää suostuttu. Tulikohan 6 tuntia yhteensä autossa istuskelua ja kiusallisesti vielä taisi olla paras päivä koko loman aikana sään puolesta. Naiset hyödynsi vähän kattoluukun avaamista ja rusketusta on pakko saada tavalla tai toisella. Ajettiin tosiaan ihan väärää reittiä tonne vuorelle, mutta onneksi löytyi aivan mahtavia näköalapaikkoja täälläkin. Ja matkalla nähtiin tietysti lehmiä, lisää lehmiä. Mutta vihdoinkin pitkän istuskelun jälkeen saavuttiin Berchtesgadeniin. Ja tietysti kylmät juomat heti pöytään. Täällä oli kyllä persoonallisin hotellihuone pitkä aikaa, mikä on tullut vastaan. Meillä oli vielä todella hienon kuuloinen Double Junior Suite with Mountain View. Tämä hotelli ja huone oli varmaan 50 vuotta sitten uskomattoman hieno, mutta ehkä on pikkasen jo aika jättänyt. Pahoittelut sotkusta, vähän ehdittiin jo levittää tavaroitamme. Uskomattoman hienot maisemat ainakin parvekkeelta oli. Sänky näytti ihan 1800-luvun tekeleeltä. Tää vessa oli kyllä aivan uskomaton. Normaalin vessan vieressä tietysti bidee. Sitten tämän vieressä amme. Ammeen vieressä 2 allasta. Ja sitten nurkassa vielä suihku. Tää valohärpäke oli kans mun mielestä todella mielenkiintoinen. Hotellista löytyi myös useampi tällainen vanhan tyylinen sikarihuone sekä sauna pienellä uima-altaalla. Täällä oli kyllä varmaan 40 astetta lämmintä, ei pystynyt olemaan. Hotelliin tutustumisen jälkeen kengät jalkaa ja kylille. Tämä on todella pieni kylä, noin 8000 ihmistä, ja kylän kovin vetonaula on tietysti tuo Hitlerin Kotkan pesä. Sinne mennään huomenna aamusta, joten siitä lisää sitten huomisessa videossa. Pienen kiertelyn jälkeen löytyykin kunnon perinteinen bayerilainen ravintola, ja oli ehdottomasti toistaiseksi matkan paras ruoka. Ja tästä sitten sulattelemaan meidän 200 vuotta vanhaa hotellia, missä ei ole ilmastointia. Nähdään huomenna.